Thank you.
Aleksi Oleksport Esse. Aleks von Esse Kuhaselle. Antti Moilanen Valkoselle. Antti Moilanen Valkoinen. Kyösti Moilanen Sininen ja sitten Emeli Sjöbruk Keltanen. Aleksi Punaselle. Please have all the way to the next driver. Yeah, Mentiva ohi. Torkat. 30 seconds.
selaa, niin se olisi ollut 5 senttiä leveämpi toi reuna.
Thank you.